Ilari Hämäläinen, kerropa Suomen Euroviisukansalle, että kuka oikein olet ja mistä tulet? Mä oon Ilari Hämäläinen, tulen Länsi-Vantaalta. Mä haluan aina tätä painottaa, koska meillä Vantaa on niin leveä, että siellä on Itä-Vantaa ja Länsi-Vantaa ja ne on ihan erilaisia paikkoja keskenään. Mä oon tehnyt musiikkia ihan pienestä lapsesta asti ja koskaan en ole oikeisiin töihin päässyt, että tällä tavalla on tullut eletettyä itsensä sekatöillä musiikin parissa. Mä oon iskenyt päätäni aika pitkään seinään ton englanninkielisen musiikin kanssa täällä Suomessa. Ja siellä seisoo portinvartijat levyyhtiössä käsi ojossa tälle, että... Sitten mä rupesin tutkimaan sitä suomi-rockia. Ja huomasin, että mä itse asiassa pidän joistain asioista, mitä siellä on. Erityisesti just joku Pave Maijanen, se kolahti tosi kovaa. Kilpi. Tällaisia artisteja. Sitten mä huomasin, että sieltä puuttuu semmoinen AOR-niminen genre oikeastaan kokonaan. Joka on siis Amerikassa todella suosittu niin kuin aikuisrock. Ja oli tarkoitus lähteä sitä tekemään. No nyt tästä ekasta biisistä tulikin vähän tämmönen ehkä Mötley Crue-maisempi kuin se varsinainen AOR-tähtäin oli, mutta sitä mä nyt tässä meinaan ruveta sitten puuhaamaan. Sulla ilmeisesti kuitenkin on tähän myös englanninkieliset sanat tähän sun kappaleeseesi. Kyllä, ja itse asiassa tänä aamuna se nyt tuli niin kuin liveksi tuolla Spotifyssa ja iTunesissa, se ihan julkaistu englanninkielinen versio. Mä halusin sen julkaista sen takia, kun tuolla on jonkun verran aktiivisia faneja, esimerkiksi mun Siberian J-nimisen yhtyeen faneja, jotka myöskin seuraa tätä kisaa. Ja ne haluaa mieluummin sitten tietysti kuulla sen tekstin semmoisella kielellä, mitä ne ymmärtää. Että teksti on onnistunut musta aika hyvin, se on melkein sama englanniksi kuin suomeksi. Mikä sun mielestä on tämän sun kappaleen vahvuus, millä se pärjää näissä kisoissa? Yksi vahvuus on se ärsyttävä kitaraintro ja välisoitto, mitä osa ihmistä ei voi sietää, sen mä uskon. Ja sitten toisaalta tää niinku, se ehkä se röyhkeys, että tässä ei nyt hirveästi kumarrella kenen niinku, tässä kumarretaan vaan yhteen suuntaan, sinne kasarisuuntaan, että kaikille muille pyllistetään yhtä aikaa sitten. Sirkuksen lava on aika pieni. Siellä odottaa Barona Areena. Miten tää sun esiintys tulisi muuttumaan sinne mentäessä? No siellä on jonkun verran selvityksessä tietysti pyrotekniikkaa, mitä voidaan käyttää. Ja sitten siellä, jos siellä on olemassa tää tämmönen ramppi tai catwalk, niin mulla on jonkun verran tanssitaustaa, niin mä ajattelin, että siihen mä voisin jotain keksiä siihen catwalkille. Jos mulla vaan kunto riittää, toi on aika raskas laulaa toi biisi. Tänä vuonna UMK:ssa on varsin nimekäs joukko ja hyviä biisejä paljon. Onko sulla noussut omia suosikkeja tämän oman kappaleen lisäksi tietenkin? On mulla aika selkeät suosikit itse asiassa itseni lisäksi. Ehkä ykköseksi mä joudun niistä nostaa Mikael Saaren, koska se biisi on niin hieno, se on tosi dynaaminen laajalla skaalalla. Mikael laulaa sillä tavalla se niin kun, just 1-viivainen BB ja 2-viivainen C, missä se käy, niin ne on siis, se on Pavarotti C, minkä se laulaa siellä. Tommosia tyyppejä ei Suomessa juuri oo, lukunottamat sit näitä niin kun heavy-laulajia, jotka oikeasti laulaa noin hienosti ja noin rohkealla biisillä. Sitten tietysti mä tykkään noista Iinan biisistä paljon ja Kristan. Ne on mun mielestä kans semmosia niinku sopivan röyhkeitä niinku konebiisejä. Aika tyypillisiä euroviisuja, mutta hyviä just niinku tarpeeksi sitä juuri siinä, mitä ne on. UMK:ssa siis valitaan tää Suomen euroviisuedustaja. Onko sulla itsellä jotain mukavia euroviisumuistoja? No kyllähän silloin kun Hard Rock Hallelujah voitti euroviisut, niin mä rikoin itse asiassa meidän pari sängyn, kun mä hypin siinä. Ja sitten on muitakin kyllä hauskoja muistoja. Esimerkiksi Gary Revel Juniorin kanssa olin yhdessä finaalissa tanssimassa ja laulamassa, niin se oli kyllä hieno kokemus. Meillä oli mukavaa tehdä sitä koreografiaa ja treenata sitä. Tällaisia. Telkkarista on tullut paljon kateltua.
Mä muistan, että 12-vuotiaana mä sävelsin ensimmäisen kilpailukappaleen, jonka mä lähetin silloin C-kasetilla nauhakarsintaan, mutta se nyt ei silloin vielä mennyt läpi. Paljon onnea ja paljon kiitoksia tästä haastattelusta. Kiitos.